Digitaalisessa palvelumuotoilussa on tärkeää lähteä ymmärtämään se isompi kokonaisuus, minkä osa tämä yksittäinen digitaalinen ratkaisu on, ja ylipäätään se, että miten se koko systeemi, palveluekosysteemi siinä ympärillä toimii, jotta sitten myöskin pystytään määrittelemään tarkemmin ne vaatimukset sille itse digitaaliselle ratkaisulle. Lähdetään katsomaan tätä yhden esimerkin kautta. Mulla on tämmöinen kuvitteellinen tilanne, eli yrityksellä on etujärjestelmä kehitteellä heidän työntekijöilleen, eli voidaan ajatella, että heillä on vaikka aikaisemmin ollut henkilökortti, jota vastaan he on saaneet sitten tietyistä yrityksistä alennuksia tai muita etuja. Eli tämä voi lähteä liikkeelle siitä, että halutaan muuttaa se henkilökortti joksikin digitaaliseksi sovellusratkaisuksi tai ylipäätään mobiililaitteessa toimivaksi ratkaisuksi, eli tämä etukortti onkin siellä mobiililaitteessa. No siinä voi lähteä jo miettimään sitä, että minkälaisia etuja pystyttäisiin tarjoamaan työntekijöille. Eli voi olla tämmöisiä nopeita etuja, yksittäisiä etuja, jotka on vaikka jotenkin kausiluontoisia. Voisiko olla jotain ansaittuja etuja, eli tämä toimisi etukortin ja etujärjestelmän lisäksi myös tämmöisenä niin kuin kannustimena. Ja sitten tämmöisiä jatkuvia etuja. Mutta heti tämmöisten ansaittujen etujen kohdalla täytyy miettiä sitä, että miten se tukee meidän muuta kannustinjärjestelmää ja ylipäätään se, että onhan tämä lakiteknisesti pätevä ratkaisu. Eli kun toiset saa näitä etuja ja toiset eivät. Eli tämäkin tausta pitää selvittää, että voidaanko me tehdä tämmöisiä ansaittuja etuja meidän yrityksessä, meidän työntekijöille. Mutta sen lisäksi, että mietitään sitä, että minkä tyyppisiä etuja ne on näin niin kuin luonteeltaan, niin on tärkeää miettiä, että mitkä edut ovat meille strategisesti tärkeitä. Eli miten ne edut tukevat meidän yrityksen ja työntekijöiden tavoitteita, ehkä sitä sitoutumista meidän yritykseen tai muuta erottumista kilpailijoista tai ylipäätään mitkä asiat on meidän toimialalla semmoisia, joita me haluttaisiin tämmöisten etujen muodossa kannustaa tai vaikka välttää tai vähentää jotakin hyvinvoinnin kuormitusta, mitä meidän alalla tyypillisesti tulee. Miten me voitaisiin jotenkin etujen kautta tukea näissä asioissa. Eli mitkä edut on strategisesti meille tärkeitä? Liittyykö ne hyvinvointiin, talouteen, jotenkin siihen yhteisöön, mikä meillä tässä on, tai mihin tahansa muuhun, mikä on meidän yritykselle tärkeä osa-alue. Mutta sen lisäksi, että mietitään niitä etuja tältä kantilta, niin on tärkeää myös miettiä niitä edun tarjoajia, että ne on meille strategisesti oikeita ja ne viestii meidän yrityksen arvoja. Että mitkä tahansa eduntarjoajat ei välttämättä pääse meidän yrityksen listalle, mutta mitkä on ne yritykset tai toimijat, jotka edustaa meidän arvoja ja tukee näitä työntekijöille tärkeitä osa-alueita. Täällä on tämä, miten edut lunastetaan. Tämä on taas sitten sitä teknistä valintaa, että miten me toteutetaan tämä tekninen ratkaisu sillä tavalla, että nämä nopeat edut, jatkuvat edut, miten ne lunastetaan, miten me merkataan ne käytetyiksi. Ja heti jos on tämmöisiä ansaittuja etuja, se tarkoittaa, että ne kuuluu jollekin tietylle työntekijälle, niin sehän vaatii työntekijätietoja sieltä taustajärjestelmistä ja asettaa siihen taas heti teknisempiä vaatimuksia tähän digitaaliseen ratkaisuun. Mutta se, että meillä on näitä yrityksiä, joiden kanssa meillä on tämmöisiä etukumppanuuksia, niin nehän ei ilmesty itsestään sinne mobiililaitteeseen, vaan täytyy olla joku järjestelmä, minkä kautta niitä hallitaan. Mistä lisätään uusia etuja, mistä poistetaan vanhoja, ylipäätään tämmöinen etujen ylläpito, miten vanhat sopimukset poistuvat automaattisesti, miten viestitään uusista eduista, joita yritys on neuvotellut.
Ja siitä päästäänkin siihen, että eihän nämä tosiaan itsestään tänne neuvotella, vaan siihen ehkä tarvitaan joku etuvastaava tai joku henkilö, joka sopii näitä neuvotteluja eri eduntarjoajien kanssa. Sopii diilejä niistä, että minkälaisia etuja olisi saatavilla tämän yrityksen työntekijöille. Ja etuvastaavan tehtävä on varmastikin sitten lisätä niitä myös tänne etujen hallintajärjestelmän kautta työntekijöille nähtäville. Mutta tässä puhutaan nyt niin kuin kokonaisuudesta, jonka osa tämä mobiiliratkaisu, sovellusratkaisu on. Mutta täytyy miettiä laajemmin tämä kokonaisuus ja varmistaa tiettyjä seikkoja ennen kuin voidaan lähteä kehittämään sitä mobiiliratkaisua. Tehdään niitä valintoja, niin strategisia valintoja siitä, että mitä on ne etukokonaisuudet, mitä on ne toimijat, eduntarjoajat, joiden kanssa neuvotellaan kumppanuuksia, miten edut lunastetaan ja miten niitä etuja hallitaan siinä sovellusratkaisussa. Eli puhutaan heti vähän isommasta kokonaisuudesta kuin siitä, että kuinka me viedään tämä etukortti digitaaliseen muotoon. Ja tästä on muotoilussa ja palvelumuotoilijan työssä kysymys. Eli selvitetään tämä kokonaisuus, koska jos täällä on joku semmoinen ratkaisematon ongelma, joka saattaa vesittää sitten koko systeemi, niin nämä tulisi tunnistaa ja poistaa semmoiset riskit ennen kuin lähdetään koodirivit tekemään tähän itse sovellusratkaisuun. Kiitoksia.